13. luku. Kun Natasha lähti juoksemaan vierashuoneesta, niin pysähtyi hän jo kasvihuoneeseen, alkoi kuunnella, mitä vierashuoneessa puheltiin ja odotteli Boorista. Hän alkoi jo käydä kärsimättömäksi, polkaisi jalkulaisellaan ja itkukurkussa karvasteli, kun ei Boorista heti kuulunut. Mutta samassa alkoi kuulua askelia. Ne eivät olleet nopeita, ei hiljaisia, kuuluihan vain tuollainen nuorukaisen säädyllinen astunta. Natassa hypähti vikkelästi kukkasammioiden väliin ja piiloutui. Boris pysähtyi keskelle huonetta, katsahti ympärilleen, pyyhkäisi Tomun virkanuttunsa hihasta ja astui kuvastimen luo, ihaillen siinä kauniita kasvojaan. Henkeään piletellen tarkasteli Natassa piilopaikastaan, mitä Boris tekisi. Hän seisoi hetkisen kuvastimen edessä, Hymähti ja lähti astumaan ovelleen. Natasha aikoi huutaa häntä, mutta muuttikin sitten mieltään. Etsikön, hän sanoi itsekseen. Tuskin oli Boris lähtenyt huoneesta, kun vierashuoneesta tulla tupsahti Sonia, tulipunaisena ja kiukkuisasti sopertaan jotain kynelten keskitsee. Natasha aikoi heti juosta hänen luokseen, malttoi kuitenkin mielensä ja jäi piilopaikkaansa, aivan kuin taikahatun alle. Nähdäkseen, mitä maailmassa tapahtui. Tämä tuotti hänelle aivan ominaista uutta nautintoa. Sonia supisi jotain itsekseen ja tähysteli vierashuoneen ovea. Nikolai astui huoneeseen. Sonia, mikä sinun on? Onko mahdollista? sanoi Nikolai juosten Sonjan luo. Ei mikään, jättäkää minut rauhaan. Hän alkoi itkeä. Ei kyllä tiedän. Jos tiedätte, niin on hyvä. Menkää sitten Julien luo. Sonja, yksi sana. Voitko näin kiusata itseäsi ja minua luulottelojen perustalla? Puhui Nikolai ja tarttui hänen käteensä. Sonja ei irrottanut kättään ja herkesi itkevästä. Natasha ei liikahtanut, ei edes hengittänyt ja katseli loistavin silmin piilopaikastaan. Mitä hän nyt tapahtuu, hän ajatteli. Sonja, maailma on minulle turhuus. Sinä olet kaikkeni, puhui Nikolai. Näytän sen sinulle. Minua ei miellytä tuollaiset puheet. En jatka, annahan anteeksi Sonja. Hän veti tytön luokseen ja suuteli häntä. Voi miten kaunista, ajatteli Natassa. Ja kun Nikolai ja Sonia olivat lähteneet huoneesta, nousi hänkin piilopaikastaan, lähti heidän jälestään ja kutsui Booriksen luokseen. Boris tulkaa tänne sanoi hän viekkaan merkitsevästi. Minun täytyy puhua teille eräs asia. Tänne, tänne. Hän puhui ja vei vuodikseen kasvihuoneeseen siihen paikkaan, missä oli ollut kätkeytyneenä kukkasammioiden keskessä. Boris kulki hymyillen hänen jäljessään. Mikä on sitten se eräs asia, hän kysyi. Natassa hämmentyi, katsahti ympärilleen ja huomattuaan kukkasammiolla nukkensa kumartui sitä ottamaan. Suudelkaa nukkea, hän sanoi. Boris katseli hellän tutkivasti hänen kiihtyneitä kasvojaan, eikä vastannut mitään. Ettekö tahdo? Tulkaa sitten tänne, hän sanoi. Meni enemmäs kukkain keskeen ja heitti nuken kädestään. Likemmäs, likemmäs, hän kuiskasi. Hän tarttui Boriksen hihan käänteeseen ja hänen ihanilla kasvoillaan kuvastuivat juhlallisuus ja pelko. Tahdotteko sitten minua suudella? Kuiskasi hän tuskin kuuluvasti katsellen hymyhuulin Boorista kulmaansa alta ja oli vähellä itkeä mielen liikutuksesta. Boris punastui. Miten olette naurettava tässä? Hän sanoi, kumartui tytön puoleen, käyden yhä punaisemmaksi, mutta ei tehnyt mitään, odotti hän vain. Natassa hypähti yhtäkkiä kukkasammiolle niin, että tuli Boorista pitemmäksi kiersi ohuet paljat kätösensä Boriksen kaulalle, ja siuhtaistuaan päänheitolla hiukset niskalleen, hän suuteli häntä keskelle suuta. Samassa hypähti hän lattialle, puikahti sammioiden keskitse kukkain taakse ja jäi sinne seisomaan päärinnoille vaipuneena. Natassa, sanoi Boris, te tiedätte, että teitä rakastan, mutta oletteko rakastunut minuun, keskeytti hänet Natassa. Olen rakastunut, mutta älkää me enää tehkö mitä juuri vielä neljä vuotta. Sitten pyydän teidän kättänne. Natassa alkoi miettiä 13, 14, 15, 16, luki hän ohuvilla sormillaan. Hyvä, onko päätetty? Ja riemun ja rauhan hymy valaisi hänen kiihtyneet kasvonsa. Päätetty, Boris sanoi. Iäksikö, tyttö sanoi, kuolemaanko saakka. Ja tartuttuaan Boriksen käsivarteen lähti Natassa onnesta säteilevänä työhuoneeseen.